Seuraava aiheemme on IIR-suodin. Ja tässä näkyy nyt sitten lohkokaavio. Et jos äsken katsottiin Finite Impulse Response Filter -lohkokaaviota, niin tämä on Infinite Impulse Response Filter -lohkokaavio. Infinite Impulse Response tarkoittaa sitä, että äärettömän pitkä impulssi vasten. Käytännössä sitä, että mä syötän yksittäisen impulssimaisen signaalin sinne signaalin käsittelyalgoritmiin, niin sieltä tulee sellainen outputti ulos, joka sisältää sitä alkuperäistä signaalia, sitä impulssia, mutta sen impulssi sitten tavallaan siitä outputista vaimenee pikkuhiljaa. Ei koskaan vaimene sieltä kokonaan pois se aikaisemman impulssin vaikutus, se vaan se pienenee, se, että mitä se vanha impulssi siellä vaikuttaa. Tästä on tietyllä tavalla harmia, sinne jää elämään ne vanhat näytteet, mutta tästä on semmoinen hyöty, että me saadaan tästä algoritmista nopeampi. Me saadaan vähemmällä laskimella se ohjelma toimimaan tai se suodin toimimaan tehokkaammin. Vähemmällä näytteiden määrällä siinä laskennassa, siis vähemmällä vanhojen näytteiden määrällä, me saadaan se suodin toimimaan tehokkaasti. Ja tämä kuva tässä alla kuvaa sitä, että mitä siinä tapahtuu. Tämä, jos katsoo tämän kuvan vasenta puolta, eli tätä vasenta laitaa, niin tämä on täsmälleen se äskeinen kuva. Täältä tulee mun X-signaali sisään. Mä viivästän sitä viiveellä Z-1, tämä on yhden näytteenottovälin mittainen viive. Otan siitä tavallaan näytteen, kerron sitä kertoimella A1 ja vien sen tuohon summaan, josta se summautuu tänne. summautuu tänne, sinne outputtiin. Sitten mä taas viivästän täällä yhdellä. Otan siitä näytteen, kerron sen kertoimella A2, summaan sen tohon, josta se summautuu lopulta tuonne outputtiin. Ja no tässä on tavallaan oikeammin piirretty. Mulla on taas se, että mulla on näitä niinku NSA-arvoja nollasta nään. Se olisi ehkä fiksumpi, että se saisi arvoja nollasta n-1, niin silloin mulla olisi esimerkiksi arvot nollasta 10, kun mulla olisi 11 terminen suodin. No joo, mutta joka tapauksessa mä otan täältä, mulla on viiveitä, ja mä otan sieltä välistä aina näytteitä. Ja niitä kutakin näytettä kerron tällä kertoimella A. Siinä edellä mulla oli vain kerroin H, mutta tässä on kerroin A. Ihan sen takia, että siirtofunktiota kuvataan termeillä H, mutta tässä halutaan erottaa, että mulla on siirtofunktio tälle X:lle. X:n käsittelyllä on termit A. Sitten mulla on tämä oikea puoli tässä. Tätä täytyy nyt pikkasen katsoa, että mitä se tekee. Niin täällä otetaan tästä lähtösignaalista Y-näytteitä. Viivästetään niitä viiveellä. Otetaan siitä tavallaan sitä viivästetystä näyte. Kerrotaan se kertoimella miinus B1. Ja viedään tuonne outputtiin. Nyt meillä täällä lähdössä on tavallaan se tuolta X-puolelta tuleva signaali, mutta meillä on siinä lähdössä myös summautuneena se, että mikä se oli aikaisemmin, tämä sama lähtö. Ja seuraavaan lähtö Y:hyn, vielä siitä aikaisemmasta lähdöstä Y, viivästetään vielä yhdellä. Otetaan siitä näyte. Ja tämä summautuu tänne. Nyt mulla on Y:ssä se, mikä tulee tuolta X-puolelta, se yhden aikaisempi Y ja kaksi näytteenottelun väliä aikaisempi Y. Ja seuraavassa X:ssä siitä on vielä ehditty ottaa niin kuin yhdellä viive-lohkolla viive ja sieltä
näyte tänne y:hyn ja summattu se tuonne y:hyn. Ja sitten mulla on y:ssä niin kuin ne, mitä tuolta tulee tuolta x-puolelta. Ja sitten mulla on yhden näytteenottovälin vanha y, kaksi näytteenottoväliä vanha y, kolme näytteenottoväliä vanha y ja niin edelleen. Eli nyt mun lähtöön vaikuttaa myös se, että mitä se sama lähtö oli yhtä näytteenottoväliä aikaisemmin. Tämä on tämmöinen infinite impulse response filter. Käytännössä, jos tätä tutkisit, että mitä tässä tapahtuu, niin jos mä syötän täältä x-puolelta yhden yksittäisen impulssin, mikä on niin kuin tällä hetkellä saa suuren arvon, ja sitten sen jälkeen se arvo on nolla, niin se jää tavallaan pyörimään tänne y:hyn. Mä otan siitä suuresta arvosta näytteen, kerron, tuolla on viive, kerron sen tuolla kertoimella, summaan sen siihen y:hyn, niin vaikka se inputtipuolelta se impulssi on hävinnyt, niin lähtöpuolella siinä on kiertänyt se aikaisempi lähtö tähän ja näkyy täällä jonkunnäköisenä arvona, riippuu tuosta kertoimesta. Ja sitten siitä vielä viivästetään ja se edellinen meni tässä viivesilmukassa tai jonossa aina eteenpäin, eteenpäin, eteenpäin. Mä saan tänne semmoisen y:n, missä on moneen kertaan se sama impulssi, aina viivästettynä ja kerrottuna vastaavasti tuolla kertoimella miinus b, miinus, niin kuin miinus b1, miinus b2, miinus b3 ja niin edelleen. Eli tämmöinen on infinite impulse response filter. Ja tästä tietysti sit myöskin tehdään, niin kuin, no joo, tämän voi esittää matemaattisesti tuossa y-ainetkellä nt, riippuu kertoimista ak, kerrottuna x-ainetkellä n-k kertaa se näytteenottoaikaväli t. Ja toisaalta miinus kertaa kertoimet p kertaa y näytteenotto aikavälillä n miinus, jos tuolla edellä oli k, niin tässä on vain otettu eri indeksi j, ja sitten n miinus j kertaa t. Eli tuossa on tämä matemaattinen lauseke on sama kuin tuo lohkokaavio tuossa yllä. Esitystapa vain on pikkasen erilainen. Mutta molemmilla pitää heti loksahtaa aivoissa, että no, noihän se toimii. Ihan selvä juttu. Sitten se voi kirjoittaa tuosta, jos tämä z tai tuo summalausike tuossa näyttää omituiselta, niin tämän voi sitten kirjoittaa auki. Y tällä hetkellä riippuu a0 kertaa mikä on x tällä hetkellä, a1 kertaa mikä on x yhtä näytettä aikaisemmin ja niin edelleen an x aina hetkellä n kappaletta näytteitä aikaisemmin. Miinus b y kertaa yhtä näytettä aikaisemmin, miinus b2. Siis toi kakkonen on tuossa indeksi, se on se monesko kerroin, se on siinä suotimen toiminnan määrittävässä siirtofunktiossa. Toi on nyt se toinen kerroin sieltä b-puolelta. Kertaa paljonko lähtö oli kaksi näytettä aikaisemmin. Ja niin edelleen. Siis tossakin toi ykkönen on indeksi. Siis se, että monesko se on siellä näistä kertoimista b. Toi on b-kertoimista b1, tämä on b-kertoimista b2 ja niin edelleen. Ja sitten tuosta kirjoitetaan tietysti, no joo, ton voi, tämä on ihan helppo ymmärtää. Ja nyt jos mä tuosta kirjoitan semmoisen, että y nt jaettuna xntllä. Mä saan siitä tämmöisen lausekkeen. Siis tän, toi on tämä lauseke. Ensin muutettuna niin, että se, että täällä on x
yksi näytteenottoväli viivästettynä, se tarkoittaa sitä z-potenssi miinus yhtä. Y yhden näytteenottoväli viivästettynä on, tarkoittaa sitä, että y kertaa z-potenssi miinus yksi. Y kaksi näytteenottoväliä viivästettynä tarkoittaa sitä, että y kertaa z-potenssi miinus kaksi. Tuossa mä olen merkannut ne sillä tavalla, eli tuolla on a0 kertaa x, a1 kertaa z-potenssi miinus 1 kertaa x ja niin edelleen. Sitten mulla noilla kertoimilla b kerron ton y, eli b1 kertaa z-potenssi miinus 1 kertaa y, b2 kertaa z-potenssi miinus 2 kertaa toi y ja niin edelleen. Jos mulla on tossa miinusmerkki, niin mulla ei pitäisi olla tossa pitäisi olla niinku plusmerkki ja tossa plusmerkki, joo. No mutta joka tapauksessa siitä tulee tämän näköinen lauseke sitten, kun tässä on tässä. Ja tämä on tuolle yleinen esitystapa sille, että mikä on se. En mä tiedä, mikä näistä on helpoin ymmärtää. Onko helpoin ymmärtää tämä esitysmuoto, mikä on tässä keskellä kuvaa? Vai onko helpointa ymmärtää tämä lohkokaavio? Että täällä pyörii nämä x viivästettynä ja tuolla pyörii noin y:t viivästettynä. Ja kaikista niistä lopulta lasketaan yhteen, niin saadaan toi, mikä on se lähtö y. Ja nyt sitten tietysti on suunnittelumenetelmiä, että millä lasketaan arvot kertoimelle a0, a1, a2, a3, a4 ja niin edelleen. Millä lasketaan kertoimet noille kertoimille b1, b2, b3, b4. Ja sitä voidaan katsoa sieltä työkalusta, mitä me katsottiin, semmoista online-työkalua. Mitähän mä olen tässä käyttänyt esimerkkinä. Tuossa on laskettu käsin, mutta sitten tuossa on tuommoinen tehtävä, että jota on ihan mielenkiintoinen ennen kuin mennään Pythonilla tekemään tämä. Elikkä mun suotimen siirtofunktio on tällainen. Tuommoinen matemaattinen lauseke. Ja toi pitäisi sitten, tosta pitäisi tehdä ohjelma. Eli käytännössä niin kuin tämmöisen suotimen suunnittelija, joka suunnittelee sen suotimen matematiikan, niin se esittää sen oman suunnittelutuloksensa niin, että toi on sen kuvaus sille suotimelle. Ja tosta pitää tehdä ohjelma. Ja sitten siitä tehdään ohjelma, riippumatta siitä, että millä ohjelmointikielellä se tehdään, niin tuosta vaan lasketaan, että tehdään sellainen ohjelma, joka tulostaa ulos, että mikä on y tällä hetkellä. Ja tuosta nyt näkee, tuosta kirjoitetaan yn yhtälö, ynt on yhtä kuin, mä voin kertoa tämän alkuperäisen tässä puolittain x, silloin tämä xz menee kertoimeksi tietysti tolle termille, tolle termille, tolle termille. Sitten mä voin kertoa tämän tällä jakajalla puolittain tämän koko yhtälön, niin tältä puolelta, oikealta puolelta se jakaja häviää. Siis tällä 1 miinus tai tuolla mä kerron koko ton paketin,
mä niin kerron tällä jakajalla tämän lausekkeen tässä oikealla, niin tietysti sieltä se supistuu pois ja se tulee tänne yn kertoimiksi. Ja mulle tulee sinne yn kertoimiksi niin kuin 1 kertaa y, sitten toi miinus 0,5827, se potenssi miinus 1 kertaa y, ja sitten plus 0,8817, se potenssi miinus 2 kertaa y. Ja siitä mä sitten järjestän sen vähän uudelleen, niin mä voin ratkaista sieltä sen y. Ja sitten mä saan sen tosta, että se on toi tuolta viivan päältä eka kerroin kertaa x tällä hetkellä, viivan päältä toka kerroin kertaa x yhtä näytteenottoa väliaikaisemmin, viivan päältä kolmas kerroin kertaa x kaksi näytteenottoa väliaikaisemmin. Sitten jos tuolla oli miinus 0,5827, niin täällä se on heitetty kerran on merkin toiselle puolelle, niin se on sitten positiivisena tuossa, mikä on y. Yksi näytteenotto on ollut väliä aikaisemmin, ja tuolla vastaavasti toi positiivinen kerroin on kerran heitetty sieltä y:stä sitten toiselle puolelle, niin saatu toi. Mietin tässä, että pitäisi mun toi tosta näyttää auki, kuinka se siis meni. No, viimeksi piirretty alias-ilmiötä. Niin nyt mä piirrän sitten infinite impulse response filterin yhtälö. Eli noin. Tuosta katsotaan. Mä lähden tästä siis liikkeelle. Hetki vaan, mä siirrän itselleni mukavammaksi tämän piirtopöydän. Nyt saattaa jopa onnistua. Eli mulla on täällä hz, joka on yz jaettuna xz. Ja se on nyt sitten tämä 0,9408 miinus 0,5827 z-potenssi miinus 1. Niin ja muuten nyt kun mä kirjoitan tässä näin käsin, niin siellä ahkera opiskelija kirjoittaa itselleen nämä myös käsin vastaavat muistiinpanot. Vastaa sitä normaalia taululle piirtämisen menetelmää. Kun kopioin nämä, niin olen ainakin kerran laskenut sen itsekin. Ja mä jaan sen tällä 1 miinus 0,5827 z-ponnessi miinus 1. Mä koitan huomioida, että teidän on pikkasen hitaampi kirjoittaa, koska te vilkaisette tänne ja sitten siihen omaan paperiin, kun te sitä teette. Mäkin toisaalta vilkaisen tuohon päälle. Elikkä tollanen. Toi on se alkuperäinen. Ja jos mä teen niin, että mä kerron tuossa, kirjoitan tuohon oikealle aina, että mitä mä teen sille. Ja se mitä mä tolle teen, niin mä kerron puolittain xz.
eli x, z, noin. Noin, kerron puolittain x, z. Niin silloin mä saan yhtä pitävän ton kanssa on se, että y z on nolla pilkku 9408 x z. Ja miinus 0,5827 x z kertaa z potenssi miinus 1 plus 0,9408 x z kertaa z potenssiin miinus 2. Ja mutta tämä on vielä jaettuna on tällä jakajassa edelleen nämä mitä siellä on ollutkin. Ja mitä mä sitten teen? No sitten mä kerron sen tällä, mikä on täällä jakajassa. Eli kerrotaan nimittäjällä eli tuolla jakajalla. Ja silloin mä kerron tuolta. Noin, voin. Mä tämän tietysti kirjoittaa vielä. Tulee vaan työlästä kirjoittamista, mutta ei se mitään. Eli ton yz mä kerron tuolla, mitä luki jakajassa. Eli jakajassa luki noin. Ja, eli mä olen tuon vasemman puolen, eli tuon yz kertonut tuolla jakajalla. Ja sitten tietysti mä kerron tuon oikean puolen tuolla samalla, mutta se on sen oikean puolen jakaja, joten se supistuu sieltä pois. Eli tänne nyt jää, sit mä en viitti noita kirjoitella, tämän mä jätän tähän muotoon. Ahdasta, mutta noin. Ja toi
on merkin oikealla puolella ihan selkeä, siellä on tuommoinen selkeä lauske tuolla XZ:llä. Täällä mulla on vasemmalla vielä toi, jonka mä voin tuon YZ:n kertoa tuonne sisään. Eli tästä tulee, että YZ miinus 05827 YZ, Z-potenssiin miinus 1. Plus 08817 YZ, Z-potenssiin miinus 2. Näin. Eli nyt mä olen tuossa etumerkin, ei kun on-merkin, täällä on on-merkki, niin sen vasemmalla puolella ainoastaan kiertonut ton yhden sulkulausekkeen tuossa auki. Ja sitten mä kopioin vaan tämän, mitä täällä edelleen oli täällä toisella puolella. Ja sitten mä teen vielä sen tempun, että mä siirrän noi y kertaa z-potenssi miinus 1, y kertaa z-potenssi miinus 2, niin tuonne etumerkin oikealle puolelle. Noin. Siirretään onmenkin oikealle puolelle. Eli sitten mä saan täältä. Mä saan, että y z on yhtä kuin ja sitten mä siirrän näitä termejä, eli tuolta on negatiivinen etumerkki, mä siirrän sen toiselle puolelle viivaa, niin tietysti etumerkki vaihtuu, eli täältä tulee plus 0,5827 YZ kertaa z-potenssi miinus 1. Ja täällä on plus etumerkki, eikö tossa, tossa on plus etumerkki. Mä siirrän sen tosta on merkin oikealle puolelle, niin sinne tulee negatiivinen. Eli 0,8817 YZ kertaa z-potenssiin miinus 2.
Ja toi on nyt se mun algoritmi. Jaa, niin miten niin algoritmi? Siis ton mä voin kirjoittaa sinne ohjelmaan. Ja katsotaan. Onko tässä vaiheessa kysyttävää? Pidetäänkö tauko? Jätetään teidät kopioimaan tuota.